Hei, ajattelin tänään hieman esitellä omaa varmuuskopiointisysteemiäni. Mulla on perustana tuommoinen NAS-verkkolevypalvelin, joka näkyykin tuossa taustalla. Ja siinä on kaksi 8 teratavun kiintolevyä, mutta tallennustilaa on kuitenkin vain sekä 8 teratavua, koska käytössä on niin sanottu RAID-systeemi, jossa toinen levy rikkoontuu, niin sitten dataa kuitenkin pelastetaan sinne toiselle levylle sitten, niin saadaan sieltä ne varmistettua ne tiedostot. Ja NAS on siis tosiaan tämmöinen Asustori 4-paikkainen malli AS66047, ja siinä on tosiaan 4 paikkaa, mutta mulla on vain käytössä 2. Ei tarvittaessa voi sitten myöhemmin laajentaa ja lisätä tätä tallennuskapasiteettia vielä 2 levyllä. Asemassa on myöskin 2 paikkaa tämmöiselle M2 SSD-levylle, joita voi käyttää joko niin kuin välimuistina tai sitten tallennuskapasiteettina. Mä päädyin NAS-asemaan sen takia, että mulla alkoi tiedostoja kertymään aika paljon ja isoja tiedostoja, kun otan paljon valokuvia ja teen paljon videoita, niin tilan tarve on suuri. Ja toinen juttu on sitten myöskin tämä varmuuskopiointijärjestelmä, että sillä samalla sain siitä hyvän varmuuskopiointijärjestelmän muillekin tiedostoille ja myöskin tälle järjestelmälevylle eli Windowsille. Mä käytän myöskin OneDriven pilvipalvelua, mutta se myöskin sieltä OneDrivesta vielä varmuuskopioidaan sitten ne tiedostot tuonne NASiin. Lisäksi mulla on käytössä tämmöinen AOMEIN Backup per Standard-ohjelma, ilmainen ohjelma, jolla varmuuskopioidaan sitten koko Windows-järjestelmälevy tuonne NASiin myöskin. Mutta katsotaan tarkemmin tuossa vähän, että miten tämä homma on oikein hoidettu. No niin, ajattelin tässä kertoa lyhyesti tämänhetkisen oman varmuuskopiointijärjestelmäni, miten se toimii. Ja tässä nyt näette, mulla on siellä tietokoneella käytännössä nyt 3 levyasemaa. Ja siellä on tämä C-asema, paikallinen levy. Tästä mä vilautan vähän tarkemmin niistä. Eli siinä on tosiaan tuollainen teratavun M2 NVMe SSD-levy, tämä C-asema. Ja käytännössä sen tehtävä on vain toimia niin, että siellä on käyttöjärjestelmä ja kaikki ohjelmat on siellä. Mutta sitten pieniä poikkeuksia sillä tavalla, että kaikki OBS-tallenteet, mitä mä tässä näitä videoita teen, niin menee tällä hetkellä tuonne videot-kansioon, koska siellä nyt on niin paljon tässä C-asemalla tilaa muutenkin, niin sitä otetaan vähän hyötykäyttöön sitten siihen. Ja sitten koko järjestelmälevy, tämmöistä C-asema siis, missä on Windows ja ohjelmat, varmuuskopioidaan NAS-verkkolevyasemalle. Ei ajastetusti, vaan mä oon ottanut siitä semmoisen varmuuskopion, että se silloin kun se on, kaikki ohjelmat on, tarvittavat ohjelmat on asennettu ja se toimii viimeisen päälle, niin siitä on otettu sitten varmuuskopio. Ja se on tehty tämmöisellä AOMEIN Backup Standard-ohjelmalla, koska tässä NAS-asemassa ei ole semmoista varmuuskopiointiohjelmaa, millä pystyttäisiin nämä järjestelmätiedostot varmuuskopioimaan, eli Windows-levy. Ja tosiaan tämä on tämä AOMEIN Backup per Standard, millä mä olen tehnyt tämän systeemin backupin, eli tämän järjestelmälevyn Windows- ja ohjelmien varmuuskopioinnin, ja sehän täältä pystytään tekemään myöskin suoraan tosiaan NAS-asemallekin, jos tästä katsotaan tämä System Backup, ja täällä on tämä kohde. Tässä on ne 3 osiota, mitä tuolla levyllä, Windows-levyllä on, vaikka sehän näyttää resurssihallinnassa vain 1 osiota, mutta siellä on käytännössä myöskin nämä palautusosiot siellä. Mutta täällä on tämä kohde, niin täällä voidaan se suoraan lisätä myöskin tänne NAS-asemalle tämä varmuuskopio. Ja sen mä oon tehnyt sinne tällä AOMEIN Backup-ohjelmalla. Ja sitten siis C-levy lisäksi, tai C-levyllä on myöskin sitten näitä työpöytä, kuvat ja videot ja dokumentit ja laitetut tiedostot, kansiot, niin mä oon varmuuskopioin ne varmuuden vuoksi tuonne NAS-verkkolevyasemalle, vaikka käytännössä mä en siinä hirveästi paljon tallenna, mutta kun tosiaan tuonne videot kansiot menee nuo OBS:n kaikki videot. Mutta mä oon ottanut, että jos sattuu, että mä tallennan joskus ihan jotakin sinne myöskin näihin kansioihin, niin ne varmuuskopioituu sitten varmuuden vuoksi tuonne sinne NAS-verkkolevyasemalle, ja siinä käytetään sitten tosiaan sitä Asustorin omaa
tämän verkkolevyaseman omaa varmuuskopiointiohjelmaa, jonka mä kohta tuossa sitten esittelen. Ja tosiaan sitten on tämä D-asema, se on tosiaan kans myöskin yhden teratavun kokoinen samanlainen SSD-levy kuin tuo C-asemakin. Ja tuota, sinne mä tallennan kaikki nämä yritykseni ja tärkeät videot ja kuvat ja tämmöiset muut tärkeät datatiedostot. Että ne menee sinne kaikki ja kaikki data sitten kaikki data varmuuskopioidaan sinne tästä D-levyltä sinne NAS-verkkolevyasemalle. Ja siis nämä tehdään tosiaan sillä Asustorin verkkolevyaseman omalla varmuuskopiointiohjelmalla, jonka mä esittelen nyt lyhyesti tässä seuraavana. Eli otetaan tuolta tuo. Ja, eli tässä on tämä Asustorin tämmöinen backup LAN varmuuskopiointiohjelma, joka tuli tämän Asustorin mukana tai käytössä. Sen pystyy lataamaan heidän sivultaan sitten tämä ohjelma. Tämä on erittäin pätevä. Tässä voi tehdä ajastettu. Mä oon tehnyt ajastetun varmuuskopioinnin, että joka päivä kello 15 on tämä ajastus tehty. Se tekee sen varmuuskopioinnin ja täällä sitten katsotaanpa, että miten se on. Tuosta se on tietysti lähdetty luomaan, mutta mä näytän nyt, mitä tänne on tehty. Mä menen tuosta niin muokkaamaan tätä suunnitelmaa, niin tässä on se varmuuskopion nimi, se on vaan varmuuskopio. Sitten mitä NASia käytetään, niin nykyinen tämä NAS ja sitten siinä on tuo NASin nimi ja IP-osoite. Ja tässä on tietenkin sitten nämä käyttäjänimi ja salasana. Ja se yhdistetään sinne turvallisesti myöskin tuon HTTPS-protokollaa käyttäen. Ja varmuuskopiointi, voidaan synkronointivarmuuskopiointi tehdä, taikka sitten aikataulun mukainen. Mä olen valinnut tämän aikataulun mukaisen varmuuskopioinnin. Se tehdään päivittäin kello 15. Ja jos tiedosto on jo olemassa, niin sitten se ohitetaan. Tässä on siis tämmöinen differentiaalien mahdollisuus myöskin tosiaan valita. Eli jos sitä ei ole millään tavalla muokattu sitä tiedostoa, niin sitä ei varmuuskopioida niin kuin turhan takia uudestaan sieltä. Ja tässä on muutamia lisävaihtoehtoja, nyt voitaisiin vaikka sammuttaa järjestelmä sen jälkeen, kun suunnitelma on valmis, mutta en ole niitä ottanut käyttöön, enkä myöskään tämmöistä mission tilaa. Mutta mennään tuosta katsoa seuraavaa, ja tässä on nyt se tärkein asia, eli mitä sieltä varmuuskopioida tuosta mun tietokoneelta, niin sieltä on tosiaan valittu sieltä C-asemalta tuo documents, eli tiedostot, ja sitten videot, kuvat ja työpöytä ja lataukset kansio. Ne ei varmuuskopioida sitä C-asemalta niin kuin datatiedostoina. Ja tosiaan sitten tämä tapahtuu niin kuin joka päivä, mutta sitten tosiaan se systeemivarmuuskopiohan tehtiin sillä AOMEI backupperilla, mutta mä oon tehnyt vaan sen niin kuin kertaalleen silloin, kun se on toimiva se kone. Mutta nämä tiedostot sitten tallentuu kyllä sieltä jatkuvasti, jos sinne mä jotain tallennan tuonne näihin kansioihin, vaikka sinne nyt ei yleensä tule tallennettua, mutta kun tuohon videot kansioon tosiaan noita OBS-tallennuksia. Sitten täällä on valittu tämä datalevy D, kaikki mitä siellä on, kaikki kansiot, niin ne sieltä varmuuskopioidaan sitten tässä suunnitelmassa sinne NASiin. Tuosta mennään seuraava, niin tuossa on vaan nyt se, että minne se tehdään. Tässä on nämä pääkansiot, tässähän on tämä home, eli käytännössä sinne home kotikansioon ja siellä on sitten, se tekee automaattisesti tämä varmuuskopiointijärjestelmä tänne tästä nyt tämän ensinnäkin tämän Asustor-kansion, sitten se näyttää täällä Pekan pöytäkone, koska tämä mun pöytäkone on sen niminen, niin se tekee sinne sen kansion ja sitten se tekee vielä näistä C-asemasta ja D-asemasta omat kansiot, minne se varmuuskopioi ne äsken valitut jutut sieltä. Eli käytännössä sieltä ne täällä on ne kansiot, tässä on tietysti käyttäjätunnus vielä erikseen pantu vielä, että voidaan niin kuin käyttäjäkohtaisesti sitten valita, mitä sieltä varmuuskopioitiin, mutta siellä oli nämä kansiot, mitkä sieltä menee. Ja tässä tämä Drive D on tosiaan se kaikki koko levyn, mitä dataa siellä on, niin kaikki menee sinne. Ja se tekee itse tosiaan tämän Asustor-kansion ja sitten tämän pöytäkone, ja sitten se vali vielä nämä C- ja D-levykansiot, tekee sinne ne itsekseen. Ja siitä sitten pantas vaan valmis ja sitten se tekee sen tosiaan joka päivä kello 15 aina uusi sen. Ja tämä Asustorin ohjelma käynnistyy automaattisesti mulla, kun Windows käynnistetään, niin se. Sitten tietysti jos kone sattuu olemaan kiinni, niin sitten täytyy
tehdä se vaikka käsin. Se voi tehdä suoraan tästä, kun valitaan tämä, niin suoraan tästä klikata, niin se lähtisi tekemään se varmuuskopion. Mutta jos kone on päällä, niin se lähtee tekemään sitten kyllä aina joka päivä kello 15 sen sieltä. Että tuolla lailla, ja tosiaan niin tuo on se Asustorin backup-plaani, millä mä teen nämä datatiedostojen varmuuskopion, mutta sitten systeemilevy pitää tehdä sillä Aumein Backup Standardilla, joka on myöskin ilmainen ohjelma, niin sillä tehdään sen varmuuskopiointi. Ja sitten mulla oli tämä OneDrive vielä täällä tosiaan, niin sinne mä tallennan tämän päätyöni, kaikki tärkeät tiedostot ja mitä nyt tarvitaankin, niin nehän menee suoraan siis pilveen tänne OneDriveen. Ja synkronoituu sitten tähän mun koneellenikin tietysti. Mutta sitten sieltä vielä täältä OneDriveista ne varmuuskopioituu myöskin suoraan sinne NASiin. Ja se, miten se sitten tapahtuu, niin se on sillä lailla, että kun tässä on tämä Asustorin web-käyttöliittymä, täällähän on vaikka minkälaisia ohjelmistoja, mitä voi tehdä, vaikka monenlaisia, tosi monenlaisia juttuja, mutta yhtenä täällä on myöskin tämmöinen DataSync Centeri, tämmöinen ohjelmisto, millä voidaan kopioida niin kuin pilvipalvelusta tänne NASiin suoraan. Ja tässä on myöskin niin, että tämä mun tekee vielä kahden suuntaista tämä varmuuskopioin, eli se, jos tänne NASiin tehdään jotakin muutoksia, niin se päivittyy myöskin sinne OneDriveen tai päinvastoin. Eli kaikki tosiaan tämä paikallinen polku tarkoittaa tässä nyt tämän NASin polkua, eli se menee sinne home-kansioon, ja siellä on OneDrivesta niminen kansio, ja sinne se tallentaa varmuuskopiot kaikista näistä muista, näistä kansioista, mitä täällä on. Ja tässä on se paikka, mistä se hakee ne, eli sieltä OneDriveista. Niin ne on tietysti samannimiset kansiot, mutta siellä vaan se lähtöpaikka on vähän eri. Eli tämä on se pilvi, tämä osuus täällä, ja sitten tässä on tämä NASi, minne se niitä varmuuskopioi. Mutta muutokset päivittyy, joka tapauksessa vaikka sä tekisit muutoksia tänne täällä NASissa, niin päivittyy myöskin sinne OneDriveen, koska tässä on kahden suuntainen varmuuskopiointi koko ajan käytössä. Eli tosiaan tämä kaikki päätyöhön liittyvät datatiedostot tallennetaan tuonne tosiaan OneDriveen, josta ne vielä varmuuskopioidaan sitten tuonne NASin verkkolivuasumaan. Eli käytännössä nyt tässä tarvitaan käytännössä kolmea varmuuskopiointiohjelmaa, koska tämä pilvitallennus tässä niin ei tehdä sillä Asustor backup-plaanilla. Siinä ei ole pilvitallennusta, mutta täällä on tässä Asustorin omassa tässä web-käyttöliittymässä on erilaisia ohjelmia, millä pystytään tekemään sitten näitä muita varmuuskopiointia. Mutta mulla on käytössä nyt tämä OneDriveen tämä DataSync Center ja sitten Aomei systeemitiedoston varmuuskopiointiin ja sitten tämä Asustorin backup-plaan tähän kaikki datatiedostojen varmuuskopiointiin sinne NASiin tästä mun tietokoneelta. Eli tällainen systeemi tämä on, ja oliko siellä vielä jotakin tuolla. Niin tosiaan tämä NAS-verkkolevyaseman lyhyt esittely nyt tietysti. Tämä on tämmöinen malli kuin 6604T. Ja siinä on 4 levypaikkaa. Mulla on kuitenkin käytössä vain 2. Mulla on siellä 2 8 teratavun levyä. Ja tämä on tämä RAID 1 järjestelmä. Eli tarkoittaa sitä, että vaikka mulla on siellä 16 teratavua niin kuin tilaa, niin se käytännössä se toinen levy menee siihen peilaukseen. Eli se, jos se toinen levy viottuu, niin sitten saadaan se data kuitenkin talteen, että se menee sinne toiselle levylle. Eli tallennustilaa on käytännössä 8 teratavua, mutta se nyt tällä hetkellä vielä riittää. Siinä nyt on jäljellä muistaakseni joku 3-4 teraa vielä. Tässä on lisättävissä tänne myöskin 2 tämmöistä M2 NVMe-levyä lisätallennustilaksi, taikka sitten sitä otetaan, niin kun me voidaan ottaa myöskin tämmöiseen välimuistikäyttöön, eli saadaan nopeutettua tämän NAS-aseman toimintaa. Tuosta jos vielä näytän tämän, siis tämä malli mulla on tässä käytössä, eli tämä Logistore 4 AS6604T. Ja tosiaan tässä on tämmöinen niin kuin web-käyttöliittymä, missä sitten voidaan hallita tätä NASia ihan täydellisesti, kaikki asetukset ja muut systeemit. Tässä on hirveän paljon kaikenlaisia ohjelmia, mitä voidaan käyttää. Yksi, mikä tästä nyt jäi vielä mainittamatta tästä näistä varmuuskopioinnista on tietysti toi, että mä voin puhelimella ottaa, kun tätä kuvaa, niin se varmuuskopiointi, se kuva tai video automaattisesti myöskin tänne NAS-palvelimelle. Voisin sen vielä tuossa näyttää hetken päästä. No niin, katsotaan vielä tämä
varmuuskopiointi, jos mä otan tällä kännykällä kuvaa, niin täällä on Asustorilla tämmöisiä mobiilisovelluksia. Itse asiassa näkyy tässä nämä kolme sovellusta. Eli täällä on tämmöinen kuin iDownload, iData ja iPhoto. Mä en ole näitä iDownload ja iDataa hirveästi käyttänyt, mutta tämä iPhoto on semmoinen, mikä on niin kuin foto, kuvakalleria. Se tekee kuvakalleria sinne tuonne NAS-asemalle ja sitten automaattisesti myöskin varmuuskopiointi on siinä, tai voidaan laittaa se päälle, että se ottaa varmuuskopion suoraan sinne NAS-asemalle, kun mä otan kuvaa. Ja jos katsotaan tätä sovellusta hieman tuota, niin tässä on tuota, ne asetukset löytyy täältä kuvakkeesta ja täällä on sitten tuota, tuossa on tuo asetukset. Niin täällä on, on tosiaan tuo, että varmuuskopio voidaan sitten tuota, laittaa automaattisesti päälle ja se mulla tässä nyt onkin päällä, jos mä katson täältä, niin se on valokuvan varmuuskopio on tuossa näkyvissä, niin täppä päällä. Eli se tarkoittaa siis sitä, että kun kameralla, kännykän kameralla otetaan kuvaa, niin sitä automaattisesti menee varmuuskopio tänne NAS-asemalle. Eli demotaan tätä niin, että mä otan tästä nyt valokuvan ja katsotaan, miten se varmuuskopiointi toimii. Eli otan tästä nyt vaikka ihan tästä näppiksestä nyt tällaisen kuvan ja hetken päästä pitäisi tulla sitten ilmoitus, että tämä valokuva varmuuskopioidaan sinne NASiin. Noin, varmuuskopio, varmuuskopiointi valmis. Sitten mennään katsomaan, niin se on siellä tuosta iPhotosta. Voidaan se tarkastaa sitten, että tuliko se sinne. Se pitää monesti vähän päivittää sitä ensin näin, niin se tulee näkyviin. Tuolla se tuli sitten näkyviin se, se valokuva siellä, että se varmuus kopioitu tuonne pilveen. Tämä joskus toimii pikkusen epäluotettavasti kyllä, että se aina ei pysty tekemään eikä saa yhteyttä siihen palvelimeen. Mutta tuota, noin pääsääntöisesti toimii, toimii ihan mukavasti. Eli tällä tavalla voidaan varmuuskopioida. Ja sama tämä löytyy nämä valokuvat sitten sieltä webkäyttöliittymän kautta semmoista fotogalleriasta, jonne voidaan sitten myöskin tehdä albuumeja ja tällaisia. Eli käytännössä tällä mä niin kuin korvaan sen, että kun mä otan kännykällä kuvaan, että mä en, niitä ei automaattisesti mene minnekään pilvipalveluun, vaan ne menetään niin omalle NASille sitten nuo valokuvat. Ja se on niin kuin varmuuskopio niistä näistä kameran kuvista.